Aika sumunen aamu. Ajattelin tässä nyt, jos söis ekana aamupalan ja sitten kalastelis tätä lähiseutua ja sitten jos lähtis vähän pitemmälle tonne jonnekin, missä jo ennen tullut käytyäkin. Nyt paistetaan tämmöstä sisäfileen varrasta. Hunajamarinaadikanaa. No, jätetään leiri tänne nyt. Ei sitä ole mitään järkeä siirtää, kun hyvällä paikalla. Lähdetään nyt kalastamaan. Tullut näin sumuisella kelillä pitkään aikaa kalastettuakaan. Saa nähdä, onko syönnin. Kyllä on hiljaista ja tyyntä. Vaikka tuossa on laivaväylä lähellä. Yöllä meni useampi rahtialus. Heti otti. Siinä on hemmetissä, kattokaa. Siinä on iso parvi. Ne ottaa tähän pieniä ahvenesi. Joo, oli hyvä ankkuri tähän. Ehdottomasti ankkuria. Minusta tuntuu, että tästä tulee aika paljon. Oli kyllä sen näköistä menoa. Joo. Iskee saman tien. Nämä muut ahvenet syö tähän toiseen ahveneeseen. Melkoista. En tiedä miten tuota kamerassa näkyy. Aika siistin näköistä. No kyllä sieltäkin on. Tässä onhan järjetön määrä ahventa. Tää pitää tulla kyllä huomenna aamustakin. Vielä yhden yön tässä ajattelin olla. No. Paukkuu, paukkuu. No nyt. Nyt on vähän vauraampi. Tää on hyvä koko. Ja on muuten ahven. Kunnon pölli. Kunnon pölli.
Siinä on vähän koko ajan. Tämä on muuten oudon värin. Ei ole niinku minkäänlaista raitaa. Otetaan mitta. 34. 34 senttinen. Tää on niinku sentin isompi kuin se eilen tuossa matkalla. Tässä on kyllä hurja paikka. Täytyy sanoa. Katsotaan vieläkö antaa mitään. Sieltä paukkuu. Vittu kiinni. Joo, pitäis laittaa uusi kelahankinta. Kattokaa, hauki otti. Perkele. Siinä on hauki kiinni siinä ahvenessa. Kattokaa. Nyt syleki. Hemmetti. Tuleepa ainakin kontenttia. Kaikenlaista. Niin mitähän mä olin sanomassa. Niin se uusi kela pitäisi hommata. Sitten jarru reikkä meni. Ääni meni pimeäksi. Puolan sisältä se piikki poikki, mikä sitä ääntä tuottaa. Taas onkin irrotus. Nyt oli iso. Ei vielä kehtaa ostaa uutta kelaa, kun se on tuossa paikallisessa urheiluliikkeessä, niin aina elokuun lopussa puoleen hintaan nämä kalavehket, niin pitää siihen odotella. Sitten saa jonkun vähän paremman kelan puoleen hintaan. Ei tarvitse mitään halpaa ostaa. Ai. Nyt on hyvä. Hyvä. Hyvä kivi. Koko maapallo siiman päässä. Joo, niinhän siinä sitten kävi, että sain sen tuosta kivestä irti, niin saman tien iski joku vähän isompi kiinni. Vei pyrstönä irtos. Ei muuta kuin piiskataan vähän lisää. Ja heti otti. Ja on hyvän kokoinen, on. Vapaa ajan mutkalle. Mikä sieltä tulee? Hemmetin iso aamen taas. Ai perre. Just kun sai haavin käteen. Se olisi ollut taas semmonen NS-korttikala. No, ei vaan mitään.
En olisi uskonut, että näin utuisella kerillä näin hyvä syönti. Pitää vissiin jatkossakin tulla järvelle, kun sun muu. Oi hemmetti, mikä tärppi. Tää varmaan muistikortti täynnä tässä samassa paikassa. Ei kehtaa kameraa kasaan, mutta kun ei tiedä milloin se iso ottaa. Tää on jo vähän isompi. Mutta ei mikään hirmonen. Tää varmaan 2-5. Tää on ihan mielenkiintoista mitta. Pitäis huomata tuo mitta, nää mittatarra tähän veneeseen. Kaks seiska. Kerrankin meni arvos alakanttiin. Ai ai ai, kun riuhtas ihan kunnolla. Häntää napsii kyllä. Nyt on vähän vauraampi. Tää pitää saada ylös. Kamera sammui just kriittisellä hetkellä. Jotain häikkää tuossa. On tää yli 30 senttinen. No taas on häntä poikki. Kolkytä yksi. No se ihan ahvenoppani riitä. No onneksi en oo kisaamassakaan. Kokeillaan ihan piruuttaa ilman pyrstöä. Minusta tuntuu, että se on niin kova syönti, että nääkin ottaa tähänkin. Joo, kyllä ne ottaa ilman pyrstöäkin. Irtos. Ja nyt on kiinni taas.
No, mitäpä tätä jikiä vaihtamaan, jos kalaa tulee. Ajatte, ei hemmetti, mikä tärppi. Siinä oli kyllä äsken iso. Nyt on kiinni pieni. Joskus kannattaa tulla merta edemmäs kalaa. Tännekin jo kotirannasta ainakin 30 kilosta. Ei oo tuolla vitosen Hondalla mikä kovin lyhyt matka. Mikäs tuossa matkustaa hienoja Saimaan maisemia. Nyt ei kyllä näkisi mitään, kun osuu mua niin paljon, mutta eilen oli ihan aurinkoinenkin. Näitä tulee ihan loputtomia. Ei niin kuin mitään tuolla kuutas touhussa enää. Kattokaa, mä heitän vaikka tähän ihan viereen. No niin, heti otti. Oli muuten iso. Helkutti. On iso. Ai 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 ai. Taas semmonen 30 lotko. Kokeillaan vielä tosta läheltä. Ei perhana! Nyt muuten vie. Mikä siellä on? Ahvena se on. Vielä isompi. Jemmetti. Onko me kunnon pölli? Taas on vähän parempi. Hyvin rytkyttä. Nyt on. Tää on hauki. Pakko olla hauki. On niin painava. Ei oo kuin ahven. Se on kovin iso. Tiedän, miten se tuntui noin painavalla. Tuntuukin varmaan yli 30 senttiä. Taas! Hyvän kokosta. Tää on kyllä melkoinen paikka. Tää on jo haavikalla. Tule! Ai. Haavissa irrotus. Huh.
Hurjaa pötkylä. Kyllä kelläpä. Taas 31 senttiä tämäkin. Hyvä kokoista. Oikea ruokakoko. Äkkiä se jiki menee. Ihan uusi jiki oli äsken. Tää on liimattu tähän päähän. Vielä se vähän roikkuu. Nyt otas iso kiinni. Aika pitkään noita pieniä tulikin. Ui, ui. Jemmetti. Ja se oli muuten iso. Näytti olevan ainakin 35 senttiä. Se on varmaan tärreä, se on suurin tähän mennessä. On se jännä, miten... miten nuo isot aina irtoa. Nyt on hyvä. Ei ole niin iso kuin äsken. Ei läheskään. Mut ihan hyvä. Ihan hyvä ahven kuitenkin. Tämmönen. Pasahti kiinni. Ahas. Sieltä rytkät ja kunnolla. Vetää semmoista kyytettä hauki. Sehän se. Aika komian kokon. Ei ole nyt tullut tällä reissulla kovin pieniä haukia ollenkaan. Tulee kyyti. Se on hyvän kokoinen. Hienot kuviot. Ota takaisin. Kyllä mä tossa 1,5 tuntia revin kalaa tosta luodosta. En laskenut miten paljon. Varmaan puoliakaan kuvannut. Pitää tulla huomenna aamusta uudestaan tuo. Ja vielä vähän aikaisemmin. Mähän nukuin nyt 7 asti tänne. Aurinkohan on se jo 5. Pitää huomenna herätä sen auringon nousuaikoja.
Noin, tulin tähän leirisaareen pitemmän taukoon. Muutaman kerran jyrähti tuolla ukkonen. On vähän muutenkin sen näköinen taivas, että voi tulla kuura. En jaksa nyt nuotilla tehdä ollenkaan. Retke käyttämällä vähän. Paistaa leipiä vaikka. Juustoleipiä. Kun tässä on sytytön tässä keittimessä. Oikein mukava rapeata leipiä. Joha jyrisee. Hyvää on ja rapsakka. Otan aika pitkä sadekuuro. Ukkonenkin jyristössä ihan päällä äsken. Laitoin tänne kamat kuiva, odotellaan, että menee ohitte, niin lähdetään sitten taas kalastamaan.